Factory sinisessä kulmauksessa ja Joni Nivalainen Leikien MMA punainen kulmaus. Tämän jälkeen mennään alle 83 kiloisiin. 8. otteluun valmistautuvat Heikki Monthan FFG siniseen kulmaukseen ja Santeri Lilius Parettu Viutsu punaiseen kulmaukseen. Seuraavassa ottelussa vastakkain Lauri Pelvala, Gladiator Factory sininen kulmaus, punaisessa kulmauksessa Joni Nivalainen Leikien MMA. Pitkillä käsillä Lauri. Vaan sinne vaan. Hyvä. Takaisin. Takas vaan. Sysäytä. Oma pelti. Hyvä. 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 Jää vaan. Hyvä Joni. Jää rauhassa. Alppi kiinni. Jää vasemmalle kyvelle. Stop. Keskelle. Sama positio. Vasen kyvelle. Pidä kovaa siellä. Hyvä Nivis. Ota se kaula, hae kainaloisen käsiin. Kainaloisen oikein käsiin. Ja Anderson kyllä pikkuinen ohittaa. Älä aina kaivottaa hetki. Oimaa! Ja rauha, älä pikkuinen ohittaa. Et tilaa sinne, haetaan koko karvia kiinni. Työnnä vaan itselle tilaa. Kyllä se tulla se jalkasi. Oi! Hyvä Joni. Rauhassa kerättiin. Töitä päällä. Siltaa siltaa. Käänny oikealle kivelle. Pikkuhiljaa. Oma juttu siitä. Oma juttu siitä. Kaikki peliin. Kaikki irti Lauri sieltä. Siltaa. Tee sitä tilaa. Laatois mennyt. Noi, ota se. Älä vaihasta. Ota se. Ota kimuraa. Hakee kimuraa. Älä anna sitä kättä sille. Ota päässä vähän väliin. Noi. Tulee. Nouse. Älä jää sinne matkoon. 2 mennyt. Nouse mukana, se lähtee tolla tavalla. Ota vielä noin. Ota Joni. Pisteet ensin. Noin. Käsi haltuun. Sitten siltaus. Puolet jäljellä. Käsi haltuun siitä. Aika työtele sinne ylös. Noin. Ja sit kiristä rauhassa. Kiristä noin! Hyvä Joni! Ja voitto menee punaiseen kulmaukseen Joni Nivalainen Leikien MMA. Ja yleisöltä hieman aamujumppaa, isketään käsiä vähän yhteen meidän taistelijoille.